kyseessä maalaisidylliä. Ohjelmaan idylliä. Rakkautta heinäpellossa, perinteistä suomalaista elokuvaa. Aleksi yrittää saada elämänsä ensi rakkauden kyytiinsä ja päästä oikein kunnolla polkemaan. Ehkä se on kuitenkin paremman näköinen. 14.30. Aikatauluun merkitty kohtaus 29. Kello on nyt 16.52. Pikkasen myöhässä. Eiköhän me oteta seuraava tiukemmalla linssi. Okei. Okay. Sama meininki muut. Joo. Ollaanko me valmiita? Oh yeah. Kohtaus 29, kuva 4.2. Ja olkaa hyvä. Ei. Apua, nyt se pyöri. Vittu. Mitä tein? Teidän äitin leffat.